ASMR-video. Vaihdetaan setupia. Tarkoitin settingiä. Ja on myös mukana Niilo, jonka suomalainen kirjakauppa oli varastanut videolle sekä ketsuppia. Tässä löytyy myös kondomeja. Mitäs muuta? Paha päivä varalle. Oh, sorry. Ei se ole paha päivä, jos kondomeja joutuu käyttämään. Mandari. Ja sitten meillä on vielä munaa. Oliko meillä pingispallo? Itse en nyt tällä hetkellä kuulukaan, miltä se kuulosti. No niin, sitten. Mutta en mä halua mandariin. Joo. Anna se tänne. Tässä on kuppi. Hiljaa. Tätäkö tänne? Vaikka. Haluatko kananmunan tänne? Smash it in your head. Tälleen vai? En mä saa tätä ikinä auki silleen. Tää räjähtää p***tiin. Tommi, saisinko paperi? Vai paperi? Eilisen ruoan papereita. Voi vittu. Tuo kuulosti varmaan arvaa tosi. Tuu tänne päin. Toi ei varmaan kuulosta yhtään mieltä. Tää kuuluu. No, siellä on nyt muna. Jokainen, joka ehti nukahtaa tänne ASMR:n aikana, heräs just äsken. Ei siihen munaan siis. Sinun ja jonkun ja ystävien kanssa. Saatu tähän väliin kukkuun. Antakaa meidän jutella rauhassa. Tosta kuuluu tosi kova ääni, jos sä nyt teet sen lujaa. Meillä on tää Niilo täällä mukana sen takia, että se hengittää. Niin kuunnelkaa se hengitystä. Ei, saatana. Ei tuhinaa. Mä sulta kysyn. Ei. Oh my god. Ihan kun mandariini avaisi. Sitä mä teen. Just näin. Tää vähän valuu. Ihan helvetin hyvä hedelmä. Tosi maukas. Kommentoi, jos tykkäät maiskutusäänistä. Tuolta mä kuulostan kännis, kun mä syön. Mitä? Minä kuulostan tuolta, kun on aina humalassa. Ja syöt mitä? Ihan sama, mitä on edessä. Kaikki mikä on edessä menee suuhun. Helvetin hyvä. Oh.
Titanic 12. Käykö teille ikinä silleen, että olette niin kauan paskalla, että se kerkee kovettua teidän persereikin? Noniin. Hyvä niinkö. Rannista. Käykö sinua sille? No ei mukaan useasti, mutta kyllä ei sinne, kyllä, ei sinne jaksa jäädä asumaan. No kyllä jaksaa, mutta... Välillä sun kännykkä ja meemejä. Meemit on hyviä. Meemit on hyviä. Jos olet tässä vaiheessa vielä videota, niin kommentoi. Nyt mä päätän. Sä päätät aina. Ok. Kyheröisen kananmunan. Se on hyvä. Se näytti sen päältä. Kommentoi kyheröisen kananmunan. Ostakaa kyheröisen kananmunia. Ei ole maksettu mainos. Kiitos, että katsoit videon. Me näemme taas ensi ASMR-videon parissa. Sitten, joo. Kuukauden päästä intiin.